Tervetuloa katsomaan uutta videota. Mä oon täällä tänään Netan kanssa, joka on varmasti kaikille tuttu TikTokissa. Ja sen takia mä ajattelin, että Netta olisi täydellinen tähän TikTok-aiheeseen videoon. Kyllä. Elikkä tänään kokeillaan erilaisia outoja TikTok-ruokahäkseja ja katsotaan, että kannattaako teidän kokeilla niitä. Ootko testannut jotain TikTok-häkseja? Siis mä en oo testannut oikeesti mitään, elikkä tää on mun niinku tämmönen eka kerta. Wow! Elikkä tästä tulee varmaan kivaa. Joo, nää on kaikki myös mulle ekan kerran juttuja, mutta mä oon tehnyt näitä videoita aikaisemminkin, te ootte tykännyt näistä, eli jos te haluatte tästä taas uuden jatko-osan, laittakaa peukut pystyyn. Jos me saadaan vaikka 5000 peukkua, niin voidaan tehdä jatkoa tälle. Ensimmäisenä häksinä meillä on tällainen maapähkinä voi suklaa banaani jäätelö juttu, joka tulee tässä. Sulattaa tuota suklaata, ja me ei olla kumpikaan aikaisemmin tehty sitä. Tolla tavalla. Kyllä. Elikkä jos täällä tulee joku tulipalo tai toi muovikulho sulaa, niin saatte ainakin sitten hauskaa sisältöä tälle videolle. Joo. Mitä sä veikkaat? Tuleeko tää ole hyvä häkki? Musta tuntuu, että tulee ole hyvä, jos se onnistuu, koska suklaa ja banaani on yhdessä sikä hyvä. Ja se maapähkinä voi. Jep. Niin. Jep. Hyvin se menee. Kato, se on vähän sularun. Hyvä, yes. Joo, me epäiltiin, että alkaako tää muovikippo sulamaan, mutta... Tää niinku... Hyvin se menee. Joo. Hyvä Netta! Haluatko leikataan vähän vanskua? Varovasti sitten veitsen kanssa, jos koitatte kotona. Nyt me laitetaan tikkuja näihin banaaneihin, kun voidaan dipata niitä. Joo. Tässähän voi siis päättää, ei ole pakko laittaa esimerkiksi tota peanut butteria, jos ei halua, mutta tehdään nyt samalla tavalla kuin se oli siinä TikTokissa laitettu. Niin. Kommentoikaa muuten alas, tykkäättekö tästä? Mikä tää on siis suomeksi? Maapähkinä voi. Joo. Mä en siis kauheasti tykkää. Se on vähän sellaista... Tanska, se pitää sekoittaa. What? Ai pitää? Koska tiedätkö, siinä on päästinestettä. Ai niin. Mutta en mä varmaan ikinä ostanut tällaista aikaisemmin. Miten tää mulla on? Joo, on kumma juttu! Ettei käy näin. Lähtikö se siihen? Lähti. Oh my god. Tästä tulee ihan hirveä sotku. Siis kattokaa tätä nyt. Mitä se tippuu vielä sinnekin? Mä yritän pyörittää sitä tällä vaakatasossa. Ei, mut kato. Se onnistuu. Jaas! Uhuu! Kauhean sotku vaan kyllä. Pitäisikö tähän yksi ilman tota? Joo, maistaa. Sitten tulee ehkä vähän siistimmänä. Alright. Ja sitten voi oman maan mukaan laittaa erilaisia koristeita. Mä laitan of course pinkkejä. Joo, tietenkin. Oh my god! Wow. Mä laitan vielä jotain erilaisia. Oliko sydämiä? Joo. Hei, asteikolla 1-5, kuinka söpöinä on? Kommentoikaa alle. Mun mielestä aika 5/5. No ei sikäsöpöjä. Vähän sotki, mutta... No mut ne on hienoja. Sit laitetaan vielä kylmää. Tää näyttää ihan sitä hyvältä. Niin näyttää. Suklaa ja banaani. No. Lähteekö nää irti tästä? Hei. Ihanaa tää kylmä banaani. Mm. Tässä maistuu niinku nää kaikki. Silleen sopivasti. Tuliko sullekin semmonen, missä on sitä peanut butteria? Joo. Joo, mulki. Ihan sairaan hyvää. No. Mmm. Siis suosittelen testaamaan. Ihan mun uusi lemppari. Okei, eli seuraavaksi me tehdään tällaisia donitseja, mihin me laitetaan vaahtokarkkiin sisälle ja sitten tällaista kastiketta. Ja sitten me laitetaan se mikro... Eikö mä laitetaan se? Joo. Me laitetaan se mikro ja sitten se vaahtokarkki niinku sulaa sinne ja sitten se on tosi hyvää. Kyllä, se tulee vielä tässä. Siis siinä videolla oli paljon isompia, mutta tossa meidän lähikaupassa ei ollut, kun näitä tällaisia minikokoisia. Siitä miinus K-Market Hertalle, noin
Mutta tota, ei! Kato, tota mä olis tällä käsin. Mä yritän tosi varovasti. Hei, se leikkaat kyllä hyvin väärästä. Kato! Oho! Okei, haluatko leikkaa vielä? Joo. Mä voin leikkaa, ehkä mä oon parempi. Mulla ei selkeästi nää leikkaushommat oo ihan kunnossa. Mutta nää voi laittaa niinku yhdeks. Joo, totta. Totta. Jos mä onnistun leikkaa keskellä, niin sitten... Tin, ei, mutta tää mä nyt ihan niinku... Tin. Tää leviää, kato. Mä leikkaan vielä. No niin, leikataan vaan. Kyllähän näitä kato riittää. Okei, okay. Tää ei nyt mennyt ihan niinku... ihan niinku piti. No, sos. Musta tuntuu, että tää munkaan ei ihan niinku onnistunut. Mut kokeillaan, he hiitetään nää mikroon 10 sekunniksi ja katsotaan miltä se maistuu, koska sehän on se tärkeämpi kuin ulkonäkö. No jep, vaikka se leviää, niin se ei haittaa. Kyllä. Ei, me mietittiin, että me pidetään näitä vielä vähän kauemmin kuin 10 sekkaa, koska äsken ei ollut tapahtunut mitään, niin kattokaa mitä kävi. Ne oli nyt 30 sekkaa siellä ja nää räjähti. Oh my god, täällä haiseekin vähän kärähtänyt. Vähän makea kyllä. Joo, mutta siis yllättävän hyvää. Ainakin verrattuna tähän mitä näyttää. Joo. Siis tosi hyvää oikeesti. En olisi uskonut. Tässä tulisi varmaan oikeesti hyvää jotakin semmosista isoista. Joo. Et sit se niinku... Joo. Silleen. Ja ei ihan näin kauan. Joo. Taisi olla semmonen ehkä 15-20 sekkaa maksimissaan. Seuraava häkki on ehkä mun oma suosikki näistä, koska mä rakastan juustoa. Ja se tulee mäkin tässä... rakastan juustoa. Joo, elikkä siis joo, säkin rakastat juustoa vai? Kyllä mä voin sanoa, ei ole juustoa, mistä mä en tykkäis. Mulla on ainoastaan valkohomejuusto, mut muist, kai joo. Menee. Mut valkohomejuusto on mun mielestä silleen, että se ei ehkä maistu oikein miltään. Ai. Mut joo, tänään meillä on täällä emmentaali mozzarella raastetta, jota me värjätään 3 eri värillä. Ja sitten laitetaan tohon voi leipä grilliin, nämä leivät, ja sit siitä pitäisi tulla samanlainen kuin... Okei, elikkäs. Mä oon tota niin aika paljon värjäily eli eri ruokahaasteissa noilla samoilla väreillä ruokia. Viimeksi kun mä tein ton 24H Halloween ruokaa, niin mä värjäsin mustaksi pakettiin. Niin okay. Sitä ei oikeesti tarvi kuin ihan pienen pisaran, joo. Niin se värjää kyllä. Sitten mä käyttäisin kaikki. Juusto lovers! Yeah. Oho! Sitähän lorahti. Tätäkin on täällä jossakin. Niin tässä on vihreä. How cool is that? Oi, tää on kivan värinen. Niin on. Tää on tosi söpä. Tästä tulee ihan niinku vaalean sininen. Okei, tästä tulee varmasti ihan super hyvä. Mä uskon. Mä luotan meihin. Kyllä. Sitten heitetään nää tänne grilliin. Okei, maistetaan. Joo. Mmm. 5/5. Ihan hyvä hyvää. Jos tykkää juustossa, niin tää kannattaa kokeilla. Joo, ja tää voisi olla ehkä jossain lasten juhlissa niin kuin tarjoiluna tosi kiva idea. Sillä et värikästi juustoa ja leipää. Sitten meillä on videon viimeinen häkki, joka tulee tässä. Tällä videolla on 27 miljoonaa näyttöä, eli olisi kiva tietää, että kuinka moni ihminen tuolla meidänkin metrossa käyttää näitä, jos sen on niin moni nähnyt. Tunnustakaa kommentteihin alle, että mitä siellä maskin sisässä oikein syödään. Mutta me tehdään tää tänään näillä tikkareilla. Meillä on kummallakin maskit täällä. Muistakaa käyttää maskeja, kun liikutte ulkona. Ja teippi, tikkarit. Täällä on eri makuja, saat valita mistä tykkäät eniten, mansikka vai... orange vai... Mikä toi on? Kirsikka? Mä voisin ottaa mansikan. Joo. Se vaikuttaa hyvältä. Ja mä en siis tiedä, mitä tää kestää teipillä tässä, koska tää massi on kuitenkin tämmönen...
Niin. Jännän tuntunen. Me voitais ekana avata tää paperi tästä. Se oli ottanut sen vasta sen jälkeen pois, mutta tällä on varmaan helpompi. Okei. Okay. Okei. Okay. Se vähän näkyy täällä. Niin näkyy. Toivottavasti ei nyt tuttuja vastaan, kun tää on jaamassa. Siis se on vaan pitää pukon päälle vähän. Siis ihan järjetöntä. Eihän tässä ole mitään järkeä. Mä annan tälle häksille itse 0/5. En suosittele. 1/5, koska tikkari oli hyvä, mut ei. Kyllä. Jes, tässä oli tää video tällä kertaa. Toivottavasti tykkäsitte. Kommentoi alas vohveli. Se on tämän videon salainen sana, jos katsoit videon tänne asti. Mikä oli sun mielestä kaikista kivoin näistä meidän häkseistä? No siis, ehkä toi banaani. Joo. Se oli tosi hyvää. Banaani ja leipä. Joo. Se, mikä ei toiminut ollenkaan, oli sitruuna. Ja mitäs muuta me tehtiin? No, toi maskihomma niin. Totta. Mut joo, jälleen kerran tosi kiva testailla erilaisia ruokajuttuja. Ottakaa meidän TikTokit haltuun, ne tulee vielä tässä. Ja joo. Ja menkää tilaamaan mun YouTube-kanava, mä aloitin kanssa. Aivan, mä menin sinun ottaa sanaa. Käykää tsekkaamassa, mä laitan vielä linkit tonne alle. Ja kommentoikaa, että mitä sä haluaisitte seuraavaksi, että kuvattais. Mutta me nähdään seuraavan videon parissa, moi moi!